Toimiikohan tämä? Kai tämä toimii. Toivottavasti, jos ei toimi, niin tekstitetään. Aurinkoinen Tampere, taustalla Tähtiareena ja se tarkoittaa sitä, että nyt on Keho-rakennuksen suomestaruuskilpailut täällä. Parkkipaikat on ihan täynnä ja ajattelin, että onpa jumalauta paljon yleisöä, mutta sitten mä muistan, että täällähän on myös ninjakisat. Eli ehkä nämä kaikki ei olekaan tuolla podaushommissa. Otellaan, että Pekka saa auton parkkiin ja sitten hipsitään tonne sisälle katselemaan, miltä se touhu tänä vuonna näyttää. Onneksi on laittanut mustia farkkuja, kun Pekalla on sellaista. Oltais muuten melkein niinku kaksosia. Täällä on tuolla lavalla noita näyttelemässä, eikä täällä saakelin parkkipaikalla. Niinpä. Minkälaiset odotukset on tämän päivän kisasta? En osaa kyllä yhtään sanoa, että kuka voittaa. Ei ole mitään ennakkosuosikkia. Että silleen mielenkiintoinen skaba. Joo, tosiaan aika jännää, että ihan hirveän montaa en tiedä, ketä täällä kilpailee. Ja on tosi vaikea sanoa, että minkälainen taso tulee olemaan, koska siellä on ihan muutama tyyppi, jotka niinku tiedän. Ja loput on sitten vähän semmoisia niinku mustia hevosia. Toivottavasti on kova taso ja saadaan hyvä kilpailu. Mutta kyllähän tuo meidän salin poika tuolta, toi Tero on sellainen, niin mikä näytti ainakin eilettäin tosi hyvältä. Ei kun toissapäivänä, kun mä sitä kattelin. Se on hurjan näköinen, mutta se on. Tänään sen sitten vasta näkee. Kyllä. Ja eniten itse odottaa raskasta sarjaa, että se on niinku mielenkiintoinen, että jos tässä kohtaa pitäisi veikata, niin mä veikkaan, että Arturi voittaa sen, mutta se nähdään. Kyllä siellä niinku potentiaalisia on, mutta kyllä mä veikkaan, että se on Arturi, kun on kunnossa vaan, niin hän voittaa tänään. Katsotaan. Mielenkiintoista. Saakelin paksut käät, ettei saa tämmöstä ranneketta. Täsköhän alkaa tietää. Ehkä. Kato, Näin, kato netistä. ei saatana, vai menikö se rikki? Oho. Niin, kukahan se tietillä on? Vahvasti alkoi tämä homma. Mahtuneen kuitenkin. Jaha. Tältä täällä nyt sitten näyttää. Väkeä on ainakin ihan hyviä tässä vaiheessa. Täällä on nyt siis onks naisten kisat tainnut olla? Nyt on Mastersien, olisiko kevyempi sarja. Minä tärähän tuohon standille nyt hetkeksi aikaa tästä. Siis sitähän mäkin niinku mietin koko ajan, että mikä se taso sitten on, koska en mä tiedä tuolta ketään. Se on ihan mielenkiintoista nähdä. No nyt meni aika lailla oikeinpäin, mitä olisi tekin ajatellut nuo tähän asti. Niin joo, kyllä. Toki en täältä nähnyt paljon mitään, mutta mä luotan siihen, että mä näen nuo kaikki Mastersit siellä avoimessa, niin sen takia mä en niinku tuohon katsoa. Kaikki mitkä jatkaa sen ja hyötyy tai jatkaa. Niin, kyllä. Miltä se nyt sitten näyttää tuossa, mutta... Niin, se näkee tuossa. Mutta se oli yllättävän hyvä. Varsinkin ne sen käät on niin... Morjesta. Käät on ihan hillittömät. Se ojentaa, jumalauta siis. Vittu kun on itsellä semmoista ojentaa. Oikeasti. Mä en oo sitä nähnyt muuta vuosi sitten silloin viimeksi. Oliko se viimeinen kisaamassa? Silloin kisapaikalla ainakin oli. Joo, Mä joo. en muista, että kisasi se viime vuonna. Joo. Joku vuosi kyllä kisasi. Mut se oli... Kille. Morjesta. Mitä mies? Kiitos, Eero. ihan hyvä. Moro. Kiitos, hyvä. Teet hyviä videoita. Kiitos. Pääset Ollaan varmaan joskus tonne videoon. Tässä on pari kuukautta vanha. Ei, sehän on pirun hyvä. Tuohon on tullut vielä muutama kilo lisää. No niin. Jauhelihaa, riisiä, parsakaalia, kukkakaalia. Kyllä. Ei mitään, hyvä. Mutta niitä sun banaanijuttuja mä en ymmärrä. Älä nyt just pelin tuossa riisiä ja banaania. Se on ihan saakeli hyvä. Tukehu juomaan. Ensimmäiset sarjat on kilpailtu. Naisia en kerännyt katsomaan ollenkaan ja Masters-sarjat kattelin tuolta standilta, koska mä oletan, että ainakin kaikki parhaimmat tulee olemaan myös tuolla yleisessä. Nyt sitten katsomon puolelle arvostelemaan tietenkin rajusti, että miltä ne tyypit näyttää. Onneksi valittiin tommosen pienen kaverin tähän viereen, niin mahutaan hyvin. Tässä kilpailussahan on aina semmonen ongelma, että tuolla on järjettömän kovalla yleensäkin tuo taustamusiikki, niin me mennään nyt tää tämmöisellä voice-overilla sitten. Tässä ensimmäisenä sarjana on Classic Fysiikin finaali alle 179 senttiä. Ja tää oli itse asiassa suhteellisen tasainen sarja, mutta kyllä siitä aika selkeästi erottu sitten tuo top 2, jotka tulee kuviin ihan justiinsa. Eli Niemen Matias ja
nyt en taas saa päähän tämän toisen kaverin nimeä, mutta ne oli selkeä niin kuin top 2 tässä. Ja tämän toisen kaverin niin kuin miinukseksi täytyy sanoa ehkä se, että se oli pikkusen liian ehkä semmoinen jopa podausmainen. Nyt mä luulen, että se olisi tuolla podauksen puolella voinut pärjää paremmin. Se oli aika semmoinen no, lihaksikas on väärä sana, koska kyllähän tässä laisikin lihaksia pitää olla. Mutta sillä on aika no, sanotaan näin, että se olisi voinut mennä kummin päin vaan. Ja nyt se meni näin päin, että Matias sitten sieltä Suomen mestaruuden nappasi. Ja se oli kyllä ihan täysin ansaittu. Tässä justiinsa 4. tullut kaveri, niin jos niitä olisi pyöritetty vähänkin enemmän siellä, niin se olisi varmasti parantunut se sen kunto, koska se niin kuin selkeästi muuttui tuossa kisan aikana. Matias selkeästi ja syystäkin oli aika onnellinen tästä lopputuloksesta. Ei muuta kuin onnittelut sinne. Sitten siirrytään yli 179 senttisten finaaliin. Tää oli sillain, että tässä olisi ihan pienellä kirrauksella niin muutamakin kaveri ollut tosi kovia. Ja tässä itse asiassa just nyt toinen tuolta oikealta Kuusiston Juho muistaakseni, niin ihan muutamalla semmoisella poseerauksella, esimerkiksi tuplahaukset eestä, se nosti olkapäätä tosi ylös, selkä hävisi kokonaan, niin mä luulen, että sillä se olisi pärjännyt tai sijoittunut korkeammalle vielä. Mutta mikäli muistan oikein, niin viime vuoteen tosi kova parannus. Ja voittajahan sitten oli tämä meidän kaikkien tuntema Davda Kingi. Viimeksi taisi olla vähän pehmonen, jos en ihan väärin muista. Ja nyt oli sitten sen verran hyvä, että mestaruushan sieltä hällekin napsahti. Nämä on ihan kivoja katsoa nämä klassikkisarjat, koska tässä nyt niinku pääsääntöisesti kaikki on kuitenkin suhteellisen hyvässä kunnossa. Niin se on semmoista niinku miellyttävää silmälle. Mutta ihan suhteellisen tasaisia sarjoja, mutta silti niinkö kärki aika semmoinen selkeä sitten loppuviimeen, että kun niitä hetken aikaa siinä kattelin, niin osasi kyllä aika hyvin sanoa, että ketkä siellä loppuviimeen tulee olemaan sitten ihan siellä topissa. Sitten siirrytään podauksen maailman kevyin sarja alle 70 kiloa ja tästä on pakko nostaa 2 jätkää, Kari Kervinen ja Kinnusen Jessen pikkuveli Topi. Nuoria jätkiä, en tiedä tarkkaan minkä ikäisiä. Kari on kuulemma 19, Kari on siis tässä keskellä, tää vaaleatukkainen, ja ei tuo Topikaan kyllä ihan hirveän paljon vanhempi varmaan ole. Siis todella hyvät fysiikat ja näitä oli oikeasti hieno katsoa. Molemmilla näytti olevan hauskaa siellä lavalla, varsinkin Karrilla. Oli selkeästi niin innoissaan koko touhusta ja uskomaton fysiikka, jos on tosiaan 19-vuotias. Tuossa on niin mahdollisuuksia todella pitkälle. Ihan sama kuin Topillakin, jos intoa vaan riittää, niin kaikkea on saavutettavissa. Sen verran tuosta Topista vielä pikkulinnut laulo tuossa, että se ei ihan samalla viivalla ole näiden muiden kilpailijoiden kanssa. Ainakaan oletetusti hän olisi voinut kilpailla missä vaan muussakin liitossa Suomessa, mutta päätti kilpailla sitten kuitenkin täällä SKL:n kisassa nyt. Ja toivottavasti jatkaa hänkin touhuja. Noita oli oikeasti hieno katsoa. Ja vähän lihaa lisää ja vuosia lisää, niin tiedä mihin kaikkialle nuo jätkät tuosta vielä pääsee. 70 oli tasainen, hyvän näköinen sarja. Ja tässä niin mä olin vähän yllättynyt siitä, että voitto meni Vaasaan tällä kertaa, koska viime vuoteen verrattuna niin kondis oli aika paljon pehmosempi, varsinkin takkaa, että ei olisi mennyt väärinpäin, vaikka olisi 1 ja 2 vaihtanut paikkaa, mutta tuomarit on päättänyt ja näillä mennään.
Alle 80 oli semmoinen sarja, että siitä mulla ei ihan oikeasti ollut niinku juurikaan tietoa noista kilpailijoista. Se oli selkeästi tosi vahvasti, ainakin Kuopion painotteinen, mikäli en väärin muista, niin useampi ukko tuossa finaalista kuulutettiin sitten olevan Kuopiosta. Tää oli myös varmaan, musta ainakin tuntuu siltä, että yksi vanhimmista sarjoista. Eli jos edellisessä sarjassa oli muutama junnu-ikäinen, niin tässä niitä ei kyllä sitten näkynyt vähäkään. Ja muistaakseni yleensä tämä alle 80 on ollut semmoinen sarja, että tässä on ollut superkireitä tyyppejä. Nyt niitä ei niin semmosia ihan änkyräjärkkykireitä näkynyt täällä. Mutta silti ihan kohtuullinen taso tässäkin on. Se voi olla, että vaikuttaa itselle just siihen, että en tiennyt ketään näistä, että kun oli niin monta tuolta Itä-Suomesta, jotenkin tuntuu, että se puoli Suomesta on aina vähän semmoinen pimennossa oleva. Mutta tässä meni oikeastaan just sillä lailla nämä sijoitukset, kun tuosta katsomusta ajattelinkin. Tästä sarjasta mulla ei oikeastaan ole yhtään sen enempää sanottavaa. Alle 90 taas oli ainut sellainen, missä mulla oli oikeastaan niin kuin vähänkin enemmän mielenkiintoa, koska siellä tuosta meidän salilta toi Sinkkilän Tero kilpaili ja mä sitä tuossa tosiaan muutaman päivän aiemmin näin ja olin kyllä niin kuin tosi positiivisesti yllättynyt, kuinka kovalta näytti ja oli kyllä sillain selkeä, että kun tonne lavallekin marssi, että kelle se voitto tästä sarjasta kuuluu. Mutta kun nämä on aina vähän semmoisia hauskoja juttuja, että sitä ei ikinä tiedä, että miten ne ajattelee. Mulla pelotti vähän se, että pitääkö ne Teroa tavallaan liian klassisena kilpailijana, että arvostaako ne esimerkiksi jerryfysiikkaa enemmän sitten tähän niin kuin podauspuolelle. Mutta itselle ei ollut sillain kahta sanaa, että tuossa vasemmalla oleva toi Safa, ilmeisesti oli hänen nimensä, olisiko ollut Turusta muistaakseni, jos se olisi ollut kireä, niin se olisi ollut todella kova tähän sarjaan, että siinäkin vaan vaatii nyt oikeasti sitä kireyttä. Tässä itse asiassa 4. tuli Mastersin voittaja ja se oli oikeasti kireä, mutta sillä oli vähän se ongelma, että toi selkä oli kova ja jalat sitten taas niin ihan eri paljon. Mutta tää oli Sinkkilän show ja meni ihan just niin kuin pitikin. Raskas sarja, heavyweight, plus 90 kiloa. Täällä oli Artturi, Nikkinen, Hirvosen Leksa ja Allanikin pääsi vielä finaaliin. Se oli ihan kiva nähdä. Yllätyksenä finaaliin tuli myös Perneli Jani. Janillakin on vähän se ongelma, että jalat ja yläkroppa ei ole yhtään paria. Sitten taas toisaalta Leksalla on myös vähän se, että Leksa on tosi iso alhaalta, mutta sitten taas selkä lakaa jonkun verran. Tässä olisi niin kuin mun ajatusten mukaan, kun mä mietin just sitä 70, että kun siellä niin se Luhtalan Toni voitti sen ja se oli vähän pehmonen, mutta isompi kuin ne muut, niin mä mietin, että no tässä menee sitten varmaan samalla lailla, että koska Artturi on kuitenkin selkeästi isompi, niin Artturi tämän varmaan hoitaa, mutta eihän se sitten mennytkään sillä lailla, vaan Itä-Suomeen tästäkin lähti Mikkosen Mikalle sitten kultaa. Vihdoinkin viime vuonna sitä taisi jo mettästellä ja nyt se sitten osui kohdalleen. Ja toikin oli semmoinen sarja, että oikeasti se olisi voinut olla kummin vaan ja on täysin samaa mieltä kyllä tuomareiden kanssa. Overallissa sitten kohtas kaikkien sarjojen voittajat 70, 80, alle 9 ja yli 9. No, mä sieltä sivusta tätä kattelin siinä katsomossa ja kyllä mä niin kuin jotenkin näin sen, että se olisi tuolle Terolle mennyt, mutta nyt kun mä oon tätä videota tässä vähän pyöritellyt, niin koko erohan siellä on kuitenkin suht selkeä, just tuolla niin kuin selän puolella varsinkin. Tästä näkee, että paksuus on hyvin eri, mutta en tiedä minkälaisilla äänillä meni tuomariäänillä, että oliko sitten kuinka tiukka kisa, mutta en olisi niin kuin pitänyt vääränä
vaikka Terokin olisi tän voittanut. Toki siinä voi ajatella, että mä katson kotia päin, mutta tässä oikeasti niin mun mielestä molemmat oli kuitenkin semmosia ihan mahdollisia. Terolla on just se, että sillä on niin friikit nuo sen kädet. Ne niinku paistaa siitä. Ja sitten se, että se oli yksi harvoista nyt tänä viikonloppuna, kellä oli persekutseilla. Et se on vähän semmonen jännä, että en tiedä mistä se johtuu, että se kondis jätetään semmoiseksi, että ei saa pakaraa kiinni. No Hirvosen Leksallahan se oli tosi hyvin, mutta se on semmoinen homma tuo kireyspuoli, että siihen kyllä niinku Suomen puolellakin saisi satsata enemmän. Mutta overall tosiaan Mikalle tänään. Ei siinä muuta kuin isot onnet vaan sinne. Tiedän, että varmasti oli kyllä mieluisa tämä championi hänellä. Ja en usko, että Terokaan hirveän pettynyt on, kun kuitenkin tuo oman sarjan mestaruus tuli. Sitten vielä Pullin most muskulaari. Mä mietin hetken aikaa, että hetkinen, kelleköhän se menisi. Mutta Arturihan se ihan selkeästi on, olihan se ihan ylivoimaisesti niin kuin lihaksi kai. Pekka lupasi, että se voittaa ensi vuonna sitten tämä. Sen verran myöhään meni tuossa editoissa tuota videota, että seuraavaan päivään siirtyi tämä loppupuheenvuoro tästä. Taas kävi vanhanaikaisesti, että mullahan loppui tuosta mikrofonista sitten tietenkin virtakin siellä, mutta eiköhän sitten ihan hyvä tullut kuitenkin. Kokonaisuudessaan kilpailusta, mitä jäi niin kuin päällimmäisenä mieleen, niin se, että mun mielestä tuomarilinja oli niin kuin semmoinen tosi tasainen. Eli ei ollut mitään semmoista, mitä joskus on ollut, että tuntuu, että nyt ei ole niin kuin yhtään itse kartalla siitä, että mitä täällä haetaan. Se oli selkeä. Naisten sarjoista tosiaan en toki tiedä, että minkälaista siellä on, mutta ilmeisesti on aika hyvä linja ollut sielläkin. Se helpottaa tietenkin siinä mielessään, että kilpailijatkin osaa lukea niitä sääntöjä ja tietää, että kun niiden mukaan toimitaan, niin niiden mukaan sitten tuomitaankin. Yleisesti niin kisoista niin muutama semmoinen juttu siellä oli, mitkä jäi mieleen itselle, että pari tyyppiä mokas tosi paljon poseeraamisella. Ei ollut niin selkeästikään yhtään kotonaan siellä lavalla ja se näkyy tosi paljon. Ja sitten yksi todella paha virhe, mitä ei pitäisi ikinä tehdä tuossa viimeisinä viikkoina. Ja muutama tämmönen ihan selkeä ylitankkaaminen, mitä mä tiesin, ketä siellä kilpailee. Ja sitten se kondis oli tosi vetinen, kun ne marssilavalla. Ja yleensä se johtuu siitä, että on tankattu. Kun jostain syystä se ajatus on se, että jos sä syöt tosi paljon, niin susta kasvaa siinä yhden yön aikana ihan hirveän kokonaan. Ja harvoin se vaan niin kuin menee sillä lailla, että melkein järjestään kannattaisi ehkä varsinkin niin kuin täällä Suomen kisoissa niin ottaa pikkusen iisimpi linja siihen, koska no ehkä se alle 70 oli ainut semmoinen poikkeus, missä niin kuin pehmeämpi voitti sillä koolla. Mutta sitten taas, no siinä nyt toki varmasti on ollut muitakin syitä sitten sille voitolle. En tiedä, mitä tuomarit on siellä sitten palautetta antanut, mutta yleisesti niin ei kannata niinku tankkaa liikaa. Se, mikä mua itseä huolestuttaa tässä on se, että jos tuolla ei olisi nyt ollut yleisessä näitä Masters-kisaajia, niin siellä ihan hirveän montaa jätkää olisi ollut lavalla. Ja se, että jos niinku kaikki podarit alkaa olla tällaisia meikäläisen ikäisiä papparaisia, niin mikä se on se meidän tulevaisuus täällä kehonrakennuksessa? No, nämä muutama nuori kaveri siellä antoi onneksi semmoista uskoa siihen, että eiköhän sinne jatkossakin joku eksy, mutta selkeästi kyllä niinku tarvetta olisi uusille kehonrakenteille. Ja tossakin niin on tietenkin se, että jos meillä nyt olisi niitä kilpailuita enemmän, niin laskisiko se ehkä sitä kisakynnystä SM-kisoihin valmistautuminen ja lähteminen tuollain niinku yhtäkkiä, niin se on aina iso homma. No, Oulu Open ei tänä vuonna tullut, kun ei kilpailijat halunneet kilpailla, mutta että mikä se jatkossa olisi sitten se semmoinen, millä ihmisiä saataisiin enemmän tuohon lajin pariin. Se ei ehkä ole minun murhe, mutta kyllä sitä aina tulee välillä mietittyä näitäkin. Toivottavasti saadaan lisää uutta verta lajin pariin ja Suomen kehonrakennus ei tästä nyt kupsaha, koska sitten kun nämä vanhat äijät täältä lähtee linjalta pois, mitähän siellä nyt olisi ihan hatusta heitä, mutta veikkaan, että keski-ikä oli siellä 40 tienoilla.
niin se kertoo jotain siitä. No, aika näyttää. Tämmönen kisa wrap-up. Hyvin nopsasti noin läpi tosiaan, koska tästä olisi muuten tullut aivan järjettömän pitkä. Meinasin ensin laittaa kaikki alkukilpailut ja muut siihen, mutta totesin, että ei kannata. Mennään vähän tiivistetymmällä paketilla. Ja kuvat löytyy pakkotoistolta ilmeisestikin. Vapareista en ole ihan varma, missä niitä voi katsoa, mutta eiköhän ne jossain vaiheessa viimeistä ainakin jostain YouTuben syövereistä löydy. Perinteisesti kisojen aikaan on aina rautaa 30-koodi podikaupassa voimassa. Se on maanantaihin asti 30 pinnaa saa sille. Meikäläisen tuotteista, Supermassin tuotteista, M-Naturalista, M-Nutritionista sekä niistä reenivarusteista ja vaatteista. Hyödyntäkää koodia, käykää tilaamassa itselleni sieltä lisäravinteita, vaatteita ja varusteita. Podipeukulla lähdetään kohti ensi kertaa. Morjesta.